Tervetuloa kanavalle. Testaan tässä saman tien OBS-ohjelmaa ja palataan vielä eilen olleeseen otteluun Nadalin ja ton Amy Ruusivuoren välillä. Are you listening? Damn. Muistettakoon tässä, että Amy Ruusivuorihan on tällä hetkellä vielä siis sunnuntaina siellä 95 nousee maanantaina muutaman pykälän. Mä arvaan itse, että jonnekin 75 keppele ehkä saattaisi nousta tässä ennen tätä Australian Openia. Tämähän oli Melbourneen ATP-turnaus ja siellä Emil pääsi tosiaan siis välieriin Nadalia vastaan. Nadal voitti tänään sunnuntaina niin amerikkalaisen Gressin, joka oli yli 100 sijoitus, taisi olla 112 hänen sijoituksensa. Nadal välillä vähän kompuroi, mutta kaiken kaikkiaan vei sen aika suverenisti. Ja nyt alkaa siis tämä Australian Open, jolloin sitten molemmat pääsee näyttämään omaa osaamistaan. Katsotaan pieni pätkä tässä Instagram-tililtä. Emilin omalta Instagram-tililtä. Katsokaapas näitä hienoja verkon ylityksiä, eli ei me kaikki ollenkaan niin kuin verkkoa hipeä nämä kämmenet, vaan samat nadalmaisesti hyvin, hyvin korkealla. Tuossa oli kämmenen ja pystyn palautus aika hienosti ja täältä hienosti. One point. Wow. Huge hitting. Sille Nadal ei voinut mitään. Nadal oli välillä ihan hätää kärsimässä. Voisi sanoa näin, mutta tietysti kokemus tällä hetkellä maailmanlistan sijalla numero 6. Nadalin hänellä ei ole sitten loppujen lopuksi kaiken kaikkiaan hirveästi vaikeuksia, mutta eihän nyt ehkä ihan Australian Openin ottelu ihan piakkoin. Niitä näki ainakin tuolta Eurosport-playeriltä sinne itse suuntaan heti huomisesta katsomaan näitä otteluita. Ja tosiaan niin... Thank you very much. Again with that forehand down the line. He's making... Aivan huikeeta tekemistä. Ja palataan näissä samoissa asioissa sitten, kun Australian Open alkaa ja katsotaan minkälaisia videoita tai kommentointia saadaan aikaiseksi. Kiitoksia kaikille, jotka on katsoneet tähän asti ja katsotaan uusien videoiden parissa piakkoin. Kiitos ja hei! Thank you.